Morjesta, morjesta, tervetuloa taas seuraamaan uutta videoa. Nyt olisi aika kuvata vuoden 2019 Summer Bucket Listin kohdat. Elikkä mitä mulla olisi Summer Bucket Listissä suunnitelmissa tehdä tänä kesänä. Vähän on karsittu viime vuodesta, ei ole ihan 113 kohtaa niin kuin viime vuonna. Mutta lähdetään ottaa selvää, että mitä siitä listalta löytyy. Ajellaan golfilla rantaan, niin te ette joudu kahtelemaan koko video meikäläisen naamaa. Noin, nyt on selvitty tähän rantaan ja meikäläinen ajatteli ottaa dronella vähän kuvaa teille tuohon, että ei tarvitse meikäläisen naamaa kahtella ihan koko Summer Bucket Listin selittelyn ajan. Mut joo, aletaan listailemaan vähän kohtia. Elikkä ensimmäisenä mulla tällä listalla on maskottikiertoja nähtävyyksiä tai paikkoja. Viime kesänä mulla oli myös tää sama tehtävä tässä Summer Bucket Listissä ja se oli ihan hauska. Tällä maskotilla on oma Instagrami. Voitte käydä seuraamassa semmoista kuin Hammondin kesä. Sieltä löytyy kaiken näköistä ja me voi kirjoittaa se Instagramin tuonne alaskin, että mikä se oikein oli. Toisena meillä on 24 tuntia golfissa haaste. Mun pitäisi 24 tuntia olla, eli vuorokausi, ja tehdä siitä video, yöpyä ja olla siis koko vuorokausi golfissa poistumatta sieltä kertaakaan. Tosin tähän mä saatan tehdä semmoisen kohdan, että mä saan käydä kerran vessassa tai jotain tällaista. Tarkennetaan sitä vähän tuossa lähempänä. Kolmantena mulla on neppiskisat täällä, koska viime vuonna se jäi tekemättä ja toisekseenkin niin harva tiesi mitä on neppis, kun mä rupesin kyselemään sitä. Mä ihmetin, että miten ihmiset ei voi tietää sitä. Jotenka mulla olisi tarkoitus järjestää kavereiden kanssa vähän semmoset isommat neppiskisat. Siihen joku kunnon palkinto ja tehdään rallat ja kaikki silleen hauskasti. Ja sitä tulee oma videonsa. Nelosena Drive-in Movie. Sekin jäi tekemättä, mutta mulla olisi videotykki tuolla kaapissa. Voitais viritellä se johonkin ja kangas johonkin ja ulkoilma, elokuva. Se on pakko toteuttaa ja siitä tulee oma videonsa sitten. Seuraavana mulla olisi täällä viientenä pulloposti. Eli tässä kesän alussa kirjoitellaan pullopostia ja katsotaan, että saadaanko me vastaus siihen. Kuutosena löytyy tuulastus. Se on ihan mielenkiintoinen käydä sitäkin touhua tekemässä. Seitsemäntenä löytyy 5-10 euron kirppislöytökisa. Eli jonkun kaverin kanssa tai jonkun kanssa ottaa 10 euroa vaikka budjetiksi, lähtee kirppareita pyörimään ja parhaimman setin löytänyt voittaa. Kahdeksantena käy raveissa. En ole pitkään aikaan käynyt raveissa, niin olisi ihan hauska käydä muuten vaan pyörähtämässä. 9. Maista ainakin 5 uutta jäätölöä. No, tää oli viime vuonnakin ja kyllähän kesäuutuudet pitää testata. 10. Tee sketsivideo. Mulla on tähän itse asiassa jo vähän ideakin. Ja se varmasti tullaan toteuttamaan. 11. Tee videoralli englanniksi. Tää jäi tekemättä viime vuonna, mutta nyt se tulee. Jos ei muuta, niin Nesterallit tulee ralli englanniksi. Tietenkin suomalaisella tekstityksellä. Mutta katsotaan mikä video tulee. Nesterallit voisi olla aika kovaa, että vetä sitä ralli englannilla. 12. Pese ja vahaa auto. Nyt kun on mahdollista pestä auto, niin kuin ihan painepesurilla ja tolleen, niin tuolta auto puhtaaksi tuossa pihalla ja vahailla se oikein nätisti tälleen. Tämmönen homma on 12, mutta sitten lähdetään kohtaan 13. 13 etuvetodrifteri, eli laitetaan vaikka etuvetoauton takapyörien alle tarjottimet tai jotkut muut, että se luistaa ja käy vetelee vähän driftingiä. Golfihan on aika hyvä esimerkiksi tähän. 14. Mystery Box. Eli hankitaan vaikka muutama Mystery Boxi tai jotain tällaista ja availlaan ne videolla. Voisi olla ihan mielenkiintoista. 15. Käy RCR:llä driftaamassa. Kohta 16. Golfi näytille johonkin tapahtumaan.
No, katsotaan, mihinkä se, missä se tullaan sitten näkemään, mutta johonkin se olisi tarkoitus tyrketä. 17. Pakohuonettaan vastaava, kun näitä pakohuonepelejä tai jotain tämmösiä, niin semmosessa olisi hauska käydä ja siitä tehdä sitten vaikka videokin. 18. Käy museossa. Tää oli viime vuonnakin ja monessa museossa käytiin, mutta se suoritetaan tänäkin vuonna. 19. Road trip. Johonkin road trippi, mielellään useamman päivän reissu. Tästä tulee hauskaa. 20. Plus Burger. Siellä on ihan hauska paikka käydä aina ihmettelemässä. Sielläkin käytiin viime kesänä, mutta se on ihan näkemisen arvoinen ja siellä ei ihan mielellään käy. Sinne tullaan menemään tänäkin vuonna. 21. Yövy erikoisessa paikassa. No, katsotaan mikä meidän erikoinen paikka on, mutta joku semmonen se tulee olemaan. 22. Kierrä 10 eri frisbeegolf-rataa. No, tää olisi ihan mukavaa, koska viime kesänä ei tullut montaa kertaa käytyä frisbeegolfaamassa. Vaikka se on ihan hyvää liikuntaa ja mukavaa touhua, ne ärsyttää sikäli, ettei tullut hirveän montaa kertaa käytyä. 23. Ompele jotain. No, tää oli toive ja katsotaan mitä siitä tulee, mutta jotain rättikässyä tullaan tekemään. 24. Tee 20 koeajovideoa kesän aikana. Tää on aika kova. Mutta otetaan haaste vastaan ja tehdään 20 koeajovideoa kesän aikana. 25. Telttailu. No, tää oli viimekin vuonna, mutta kyllähän nyt kerran kesässä pitää telttailla. 26. Huvipuisto, Särkänniemi, Overparkki tai joku vastaava. Semmoiseen lähdetään käymään. 27. 10 autotapahtumaa. Eli kesäaikana pitäisi 10 autoaiheisessa tapahtumassa käydä vierailemassa. Ja no, katsotaan miten me tästä selvitään. Kohta 28. Ralliauton kyytiin. Ei tarvi välttämättä rallipätkä, mutta jos vähän päästäisi kruisailee ralliauton kyyissä. 29. Katsojat päättää päivän. Semmoinen video tehdään tässä jossain vaiheessa ja se on mulla tässä pitkään aikaa pyörinyt mielen päällä, että jos hauska tehdä, niin se pääsi nyt tähän Summer Bucket listiin. Sitten, kohta 30. Mä oon pelannut Pokemon Go:ta oikeastaan sitä asti, kun se tulikin ja itse asiassa vähän ennen kuin se Suomeen tuli. Mutta nyt se on jäänyt oikeastaan sen ensimmäisen kesän jälkeen vähän vähemmälle ja sitten on silloin tällöin vähän sen pelannut sinne. Ja mä oon jollain levellä tyyliin 30 tai 31 siinä. Ja tämän kesän tavoite on levuttaa se 40. Valinnainen kohta 31. Kuva, lyhyt elokuva. Ja tää on valinnainen sen takia, että katsotaan saadaanko jonkinnäköinen budjetti tähän. Ja se on vähän tuperä, jos siinä ainoastaan näyttelee sonaatti. Niin katsotaan, jos me saatais jonkinnäköinen elokuva kuvattua kesän aikana. Lyhyt elokuva. Mutta joo, siinä oli Summer Bucket Listi 2019. Katsotaan, mitä kaikkea me saadaan suoritettua. Nyt ei ole 113 kohtaa niin kuin viime vuonna, jotenka nämä kaikki on mahdollista suorittaa. 31 on semmoinen, mikä ehkä jää suorittamatta, mutta se on valinnainen ja se on semmoinen enemmän kyllä tavoite, että jos siinä onnistuttaisiin. Mutta onhan tuossa tekemistä muutenkin. Mutta eikä siinä, nappaa videolle peukku, jos tykkäsit kanavan tilaukseen, niin näet mitäkä meidän käytän listan kanssa ja se on morjes.